No niin, nyt ollaan täällä Tsehovin harjoittelukeskuksessa ja tänään on pari Aleksander Povetkinin kanssa, että miten tämä ensimmäinen pari meni? No yllättävän hyvin, että mä olen ehkä vähän liian jännittynyt, ei ole siitä niin pitkä aika kun on ottanut ne tasotason kaveri vastauspari ja muuta, nyt jälkeenpäin totta kai hyvältä tuntuu, kun parit meni paljon paremmin mitä itse oli oottanut, mutta kyllä hän on kovassa kunnossa, hän otti vielä sitten 6 erää muunkin jälkeen joku toisen kanssa hyvältä näytti ja hyvältä tuntui kaveri. Povetkin oli aika nopea, hänellä oli nopeat lyönnit ja pystyy tulla päälle nopeasti, niin miltä hän vaikuttaa, jos ajatellaan vaikka seuraava ottelu Marius Vahvia vastaan? No kyllä mä uskon, että hän tätä vauhtia menee, niin Vahva on kyllä kanveensissa aika nopeasti, että siinä pitää kyllä olla erittäin hyvät reaktiot, jos aikoo pysyä hänen mukana. Onneksi on niin kauan harjoitellut niin kuin minä, että mä pysyn jossain määrin mukana. Että nyt ei olla vielä siinä vaiheessa, että ollaan edes sparrin pääosin huipussa. Tämä oli eka sparri, mitä on otettu pitkästä aikaa. Ja niin kuin mä sanoin, tällä tasolla, mitä me nyt tänään otettiin, mä oon todella tyytyväinen. Aleksander on vähän myös sama tyylinen kuin tuleva vastustajasi, niin varmasti sopii myös sinulle. Kyllä, ja sen takia me otettiin tää haaste vastaan mielinmäärin, että Erkan Teper on ehkä muutama sentti pidempi, mutta aika samalla tavalla tulee päälle ja sama voimavara. Tää on varmaan hyvä valmistautumista sulle tähän EM-otteluun myös. Kyllä, nimenomaan. Hyvä, ei mitään. Tsemppiä jatkoa. Kiitos.